Halo. No se on Lauri Paavola tästä, terve. Joo, päivää. Rafaela Seppälä tavoitteli. Joo. Joo, hei, mulla on itsenäinen media. Mä kiinnostaisin vähän tietää, jos sä Suomen varakkaisiin kuuluvimpia naisia. Susta on ihan hirveästi ollut juttu julkisuudessa. Meillä olisi niinku ihan yliopisto uutisten jutun vuodelta 2014. Niin mä halusin vaan kysyä, että miten on nämä koronavuodet koetellut Sanoman suurinta osakkeenomistajaa? No, kiitos tästä. On selvitty niin kuin kaikki muut, jotka on selvitty, mutta maailma on vähän erilainen. Se on tosiaan, että on mennyt vähän siihen suuntaan, että erilainen kuin mitä se oli vielä jotain niin kuin 4 vuotta sitten. Se oli hauska, mitä olet sanonut tässä ylioppilaisille ihan haastattelussa, että taideteoksesta, minkä omistit New Yorkissa, että näyttää, kun siinä, mikä tämä oli, video-e-installaatio, että siinä on, näyttää, kun lentokone lentää New Yorkin kaksoistorneja päin, ja työ on vuodelta 1998. Kyllä. Ja olette sitaati tässä, niin kuin, että taiteen suurin anti on mielestäni, että se kertoo, minne olemme menossa henkisesti. Ja tämä on vuodelta 2014 tämä haastattelu, ja tämä niin kuin, työ on vuodelta 1998, niin mun mielestä tämä on niin kuin, tavallaan jännä jatkuma tässä. Joo, ja nyt mä kävin just Lontoossa, ja siellä oli fantastinen street art-näyttely, joka mun mielestä näyttää myöskin sitä hengentilaa, missä yhteiskunta on tämän koronavuosien jälkeen. Miten kuvailisit, tai minkälainen taideteos sitten on ollut? No, se oli kokonainen näyttely, joka oli Lontoossa, jonka mä näin. Okei, joo. Mä vaan mietin tässä, kun tämä kommentti tuosta taideteoksesta vuodelta 98, joka muistuttaa VTC-tornia sortumista, niin vaikuttaa, että sussakin olisi vähän pieni foliohattu. Anteeksi, mitä? Teissäkin asuu pieni salaliittoteoreetikko kuitenkin jossain? Ei todellakaan salaliittoteoreetikko. Mä vaan voin todeta jälkijunassa, että jotkut asiat on ollut jollain lailla ilmassa. Että tämmöisiä yhteensattumia ole. Kaikkihan historiahan toistaa itsensä monella tavalla. Ja tuo vaan sattui olemaan tuommoinen teos, joka, tai ainakin mä näin siinä heti sen lentokoneen, joka lensi tornia vastaan. Niin, mä varmaan niin kuin, pitäisi nähdä itse, mutta niin kuin, uskon kyllä, että varmasti on ollut. Mutta tässä on, että historia toistaa itseään, niin onko se vähän silleen, että huomaa tässä 2020-luvullakin, että se on aina ollut ihmiskunnalle tosi hyvä juttu, kun ihmiset on luottanut mediaa, mitä mediassa sanotaan? No, tuo on vähän niin kuin, mun mielestä medialla on tietyt toimintasäännöt, ja kun hyvää journalismia harjoitetaan, niin silloin ei tule tämmöisiä fake news-juttuja ja muuta, koska periaatteessa hyvä toimittaja ensinnäkin ottaa selvää asiasta ja sitten sen tsekkaa sen asian ihan toisen niin kuin, riippumattomalta toiselta lähteeltä, että onko se oikein. Että ei mitään oteta niin kuin ihan sinä, kun se on, niin kuin sitä sanotaan. Että on aina tämmöinen tarkistusprosessi. Ja tämä on mielenkiintoinen, että tämä niin kuin riippumaton sanakin, niin kuin, että kun Suomessa yksi asia, mistä on hirveästi ollut riippumattomassa mediassa juttu, että ketä sitä omistaa, että se on tämä hyvin paljon tehdään niin kuin teidän suvulle ja niin kuin, tai teille ja veljellä ja Reenpään suvulle ja Herlinin suvulla, niin 3 sukua aika pitkälti omistaa tätä Suomen riippumatonta mediaa. Mutta me ei puututa siihen mediaan. Meillä on kultainen sääntö, että me ei puututa siihen. Niin, eli mutta tehän valitsette päätoimittajan kuitenkin aina näihin lehtiin. Joo, me ja hallitus ja että siinä on muitakin kuin vaan me. Eikö se vähän omistaa niin mediaa ja niin sanoitte, niin kuin, että media on teille intohimo, mutta sitten ette puutu siihen niin ollenkaan? No, se on intohimo, että se pysyy itsenäisenä ja että se niin kuin, sanomienkin niin kuin päämäärä on aina ollut niin kuin puolustaa kansanvaltaa ja sitä demokratiaa ja jokaisen ihmisen niin kuin, mahdollisuutta ilmaista itseään. Joo, ja mä haluan blogia kirjoittaa, mä lähetän näin. Mä huomasin, että on vähän niin kuin sensuroitu. Mikään on täydellistä tässä maailmassa? Joo, se on mun mielestä jännä sattuma, mitä mä oon niin kuin itse pannut merkille, että niin kuin, lähes poikkeuksetta nämä kaikki uhat, joita mediassa niin kuin lietsotaan, niin ne kasvattaa niin kuin, omaisuutta niille, jotka tämän median omistaa, tästä ei hirveästi puhuta. Mitä se ei ole kyllä niin kuin
mä en tiedä, mistä sä sen siihen tulit, mutta media on myöskin tällä hetkellä, niin kuin, sillä on vaikeutta. Sehän menee koko ajan niin kuin, sen rahoitus. Medialla sen rahoittaminen on vaikeata. Että hyvän journalismin rahoittaminen on kallista. Ja sen juttujen tekeminen ja se, että pääsee niin kuin tutustumaan asioihin tarpeeksi hyvin ja lähettämään toimittajia siellä, missä tapahtuu. Ja kuvaamaan asioita ja sitten tuottamaan näitä tuotteita on hyvin kallista puuhaa. Ja sitten mainostulot ei aina niin kuin vastaa sitä. Ja varsinkin nyt, kun nämä suuret kansainväliset Facebookit ja muut, niin ne vie hirveitä virtoja niin kuin mainosrahoista. Niin ja vielä suurempihan niin kuin Facebook ja mun yläpuolella, mistä niin kuin tavallinen tällä ei oikeastaan kuullutkaan tosi harva, mutta te varmasti tiedätte nämä BlackRock ja Vanguard, jotka niin kuin omistaa nykyään lähes kaikki nämä suuret korporaatiot, mutta mistä niin kuin ihmiset on niin kuin autoaan tietämättömiä jostain syystä. Niin mikä niin kuin teidän mielestä selittää niin kuin tällaisen, että niin kuin tavallinen kansalainen ei ole tietoinen niin kuin näistä kahdesta jätistä, jotka omistaa niin kuin lähes kaikki nämä isot korporaatiot, jotka niin kuin mediassakin mainostavat. Kyllä niistä on ollut, mutta ne on sellaisia asioita, jotka voi olla, että ne ei niin kuin hirveästi, niitä on kyllä ollut lehdissä aika paljon kaikkia näistä. Ja ihmiset ei välttämättä aina, niin kuin, niiden silmä osuu siihen, tai niillä on omia huolia sen verran paljon ja läheisempiä asioita, jotka niin kuin vie heidän niin kuin huomioon. Meillä on omat työt ja perheet ja kaikki tämmöiset asiat. Tätä mä oon ottanut esimerkiksi sille, että Marlboro vaikka niin kuin alle 20% suomalaiset polttaa enää tupakkaa, ja niin kuin sitä olisi saanut moneen kymmeneen vuoteen mainostaa, mutta kyllä niin kuin varmaan kaikki suomalaiset tietää Marlboron niin kuin brändinä. Mutta BlackRock ja Vanguard, jotka omistaa lähes kaiken, niin silleen, niin kuin, ettei tiedä kukaan, niin on sille joku sellainen. No, se on niin kuin näin se vaan joskus menee, että ei me tiedetä kaikkia kaikesta. Onko teillä sijoituksia kumpiakaan? Anteeksi? Onko teillä sijoituksia kumpaakaan? Ei ole mitään sijoituksia kumpaakaan, ei yhtään mitään. Okei, mä mietin, niin kuin Vanguard vissi ainakin Hesariin omisti suoraan. Onko sinne Putinin hinnat iskenyt kovaa sinne niin kuin Seppälän talouteen? Putin hinnat? Mitä se sillä tarkoittaa? Mutta tiedätkö mitä? Nyt mun pitää mennä, mulla on kokous, joka alkaa nyt. Mä en tiedä, mihin tarkoitukseen me käydään tätä keskustelua. No siis mä halusin vaan, että kansa tutustuu. Mulla on kokous alkaa juuri nyt, että mun pitää nyt lopettaa tänään. Jees. Mä oon puhunut sulle avoimesti, mutta ihan aidosti mulla alkaa nyt vattia vaille kokous ja mun pitää mennä sinne. Joo, ihan aidosti uskon. Oikein riippumatonta päivää sinne. Joo, tulee. Joo, siellä Rafaela ei tiennyt mitään Putinin hinnat. Rafaela mediahan on kertonut sille, että niitä me maksataan täällä Itä-Helsingissä ja muualla Suomessa. Ei makseta siellä Kirkkonummella. Siellä oli Rafaelalla alkamassa ilmeisesti tällaista naamiesbileet, maskia pidetty näissä huushalleissa jo ennen kuin se oli cool. Mut joo, jos sä haluat tukea tällaista, mä en tiedä, tää ei ole riippumattomia, Rafaela ja niin kuin Reempää ja Herliini mediat on niitä riippumattomia mediaa, mutta riippuvaista mediaa, addiktimediaa, niin alhaalla mun tillinumero pieniäkin lahjoituksia arvotetaan, koska mulla on jo vähän vaikeuksia olla saada näitä niin kuin Rafaelakin sanomia markkinointi tulee tähän mun medialle jostain jänskästä syystä. Kiitos.